Tervepä terve. Täällä on Solokku Mikrossa nyt ihan yssinään tällä kertaa. Joo, sehän on se minun parempi puolisko ollut parilla edellisvideolla mukana, mutta nythän on tuolla omilla kotikulumillaan, niin tehdäänpäs nyt ihan yksinään sitten video, että vieläkö se tämmönenkin onnistuu. Joo, tässä on tälle videolle ihan semmoinen ajatus nimittäin, kun tänne Iisalmeen on tullut pizza-automaatti. Ja mulla ei ole oikein rahaa, niin mä ajattelin, että olisi hirveän kiva ne ylimääräiset, tai niin kuin siis nämä vähäiset rahat laittaa sitten tuommoisiin ylihintaisiin pakastepizzoihin, niin otetaanpas tuosta yksi pizza ja testataan, minkälaista se on. Joo, siinä se on koko komeudessaan. Tuohan toimii sillä tavalla, että siellä asuu semmoinen pikkuinen ukko siellä sisällä, ja se sitten paistaa niitä pizzoja ja leipoo niitä pizzoja siellä. Tämähän on siis tässä ihan juna-aseman lähellä. Tuossa on tuo uusi Savo Hostel. Hostelin asiakkaat saavat täältä sitten pissaa itselleen ostaa. Mutta noin. Täällä on tämmösiä vaihtoehtoja. Mikähän näistä olisi hyvää? Kinkku, oregano, kebab royal. Basilika pepperoni, niin se voisi olla aika hyvää. Joo. Tämä on kyllä vähän vaikea valinta nyt tämä, koska yksikään näistä ei ole oikeasti silleen hirveän houkutteleva, mutta minä luulen, että mennään tuolla basic pepperonilla ja otetaan se tietenkin lämpimänä, niin se pieni mies tuolla automaatin sisällä saa minulle sen sitten paistella. Noin. Ja nyt tämä oletettavasti täytyy myös sitten maksaa. Uskollisuuden ansiosta osta 9 tuotetta ja seuraava on ilmainen. Haluatko saada Fitsan asiakaskoori? En vitussa. Noin, ja täällä on tämmöinen perinteinen korttimaksupiste. Tuolla viisiin. Kyllä tämä on hienoa tämä nykyaika. Tämähän tuntuu vaikka kuin olisi Japaniassa konsanaan. Ja nyt tällaista sanotaan, että tilauksenne onnistui, tuotteenne on valmistumassa, haluatteko kuitin, mutta emme me tarvitse kuittia. Haluatko vastata kysymyksiin? Kiitos, en. Minä haluan vittu pizzaa, enkä vastailla mihinkään helvetin kysymykseen. Joo, täältähän saa sitten myös kortonkeja, oho. Saved to fit you perfectly. Sitten saa sukulaatia. Ja limpskaa ja tamponia, orgaanisia tamponeita ja hammasharjoja. Vautsi vau, kaikille panomiehille vinkkiä, että siitä haette Friidulle vähän suklaapatukkata ja harjaatte hampaat ja sitten kortonkien kanssa rehvilöille. Joo. Tosiaan, niin maistellaanhan tällä videolla pizzaa sitten, kunhan se joskus tuolta saadaan. Ja sitten minulla on pari erilaista kaljaa, mitä minä myöskin haluan testata, että nyt kun ei se morsmaikku ole täällä maisemissa, niin se on hyvä näitä paheita harrastaa ja vaikka muutama kaljakin ottaa. Mutta jatketaanpa sitten, kunhan minä tuon rieskan tuolta saan pihalle ja pääsen kämpille, että minkälaista pizzaa se on. Mulla ei ole rehellisesti sanoen mitään hirveän isoja odotuksia kyllä sen pizzan suhteen, että just niin kuin sanoinkin tuossa alakuun, niin se varmaan on vähän semmoista niin kuin ylihintaista pakastepizzaa, mutta minun kaverini Tuomas, Tuomakselle terveisiä, jos katselet videota, niin haki tästä taannoin jonkun pizzan. Ja hän kyllä sanoi, että se oli ihan niin kuin hyvää, mutta mun mielestä se oli vähän säälittävän näköinen, että näinköhän tämmöiseltä läskiltä rekkalespolta edes nälkä lähtee, mutta senhän me näemme sitten aivan. Ja näin ollaan päästy sitten takaisin kämpille. Ja minä tuossa tuon pizzalootan avasin, se oli siis tämmöinen anytime is pizza time, siinä lukee niin. Ja en tiedä mitä ootin, mutta on tämä nyt vähän, surullisen näköinen ilmestys, että eihän se nyt mikään varsinaisesti ihan valtavan kokoinen ole, mutta kyllä tuolla nyt varmaan nälkä siirtyy, että makuhan se ratkaisee. Tämä siis maksoi 11,50 €. Se olisi niin kuin ollut pikkusen, oliko se 50 € huokeampi vai miten se olikaan, niin kuin, että jos sen olisi ottanut silleen niin kuin pakasteena. Että
jos haluaa säästää 50 senttiä, niin sen voi ottaa silläkin tavalla. Ja minä nyt leikkasin tämän tämmöiksi käteviksi annospalasiksi, niin päästään maistamaan. Tässä kyllä näyttää näitä täytteitä olevan ihan runsaasti. Tässähän on siis vain sitä pepperonia ja mozzarellaa, mutta maistetaanpas nyt, koska mulla on nälkä. Kyllä, joo. Kukapa olisi saatana arvannutkaan, että sehän maistuu ihan just eikä melkein niin kuin pakaste pizzalta. Tuo tomaattikastike on kyllä ihan kivan makuista, mutta ei tätä kyllä muuten niin kuin kehua voi missään nimessä, että en tiedä, olisiko ne muut maut sitten ollut vähän parempia, mutta toisaalta pakastepizzaahan tämä onkin, että en mä oikeastaan tiedä, miksi mä ootinkaan, että tämä olisi jotakin, tai elättelin toiveita, sanotaan näin, että tämä olisi jotakin ihanaa luksusherkkua, että joo. Mutta siis kyllä tämmöisen nälkäänsä syö, että ei tämä niinku ole missään nimessä pahaa, mutta älkää odottako yhtään mitään, niin voitte yllättyä positiivisesti. Kyllä. Ihan semmoinen autenttinen pakastepizza, vähän niin kuin pelkäsinkin, mutta astetta paremmalla tomaattisoosilla, että annetaanpa tälle vaikka 1,25/5. Nyt minä teen niin, että minä aterioin tämän ihanan pizzan tässä loppuun. Ja sittenpä sitä voisi ruveta oikeastaan vähän niitä kaljoja maistelemaan. Myötän nää paska Anskun kanssa meinattiin GTA:ta pelata, niin pitäähän sitä parit pelikaljat ottaa. Huomenna on nimittäin ykkösvappaa. Mulla on ollut tämä työvuorolista vähän tämmönen ankee, että mulla on hirveästi iltavuoroja ja sitten just näitä ykkösvapaita, mutta kyllä tämä tästä vielä iloksi muuttuu. Mutta kaljan merkeissä sitten palataan tähän parvekkeelle kaljatesti numero 1 varten ihan vaan sen takia, että täällä on tämmönen kaunis syksyinen aurinkoinen päivä ja luonnonvaloa ei enää pitkään ole, niin otetaan viimeinenkin ilo siitä irti. Ja tämähän on ehkä vähän tämmönen alikäytetty tämä parveke, että tälle ei oikeastaan ikinä kuvata mitään, niin nytpäs kuvataan ihan piruuttaan. Tässä ensimmäinen kalja, mitä me testaamme, on mummon perunalaager. Kyllä. Joo, tätähän on Tornion panimon. Siis tätähän on ollut kyllä jonkun aikaa jo olemassa, mutta mä en oo saanut vaan tätä aikaiseksi maistaa, niin mä ajattelin, että nythän tämä olisi ihan hauska juttu testata. Tässä on siis Lapin vesi, että ei mikä tahansa vesi. Siellä on Lapissa vissiin sillä tavalla parempaa se vesi, kun se on ihan Lapin vettä, ohramaltaita, mummon peruna ja humala ja hiiva. Kenenköhän mummon pellosta ne on potut käyty nussimassa? Tässä lukee näin, että olipa kerran torniolainen mummo. Mummon perunalaager on kansainväliseen tyyliin superkuiva. Kevyen raikas kullankeltainen laager, jossa tuontiriisi ja maissi on korvattu kotimaisella perunalla. Tuloksena on ekologisempi olut, bla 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 bla. Eli tämmöistä hihhulikaljaa maistamme nyt sitten tällä kerralla. Tuo superkuiva laager jotenkin kuulostaa vähän pahalta, koska siiderissähän kuiva on aina synonyymi huonolle. Mä otin nyt kaljatuopin, niin voidaan tälleen asiantuntevasti arvioida tässä vähän tätä väriä. Joo, se on ihan keskikaljan väristä tämä näin. Maistetaanpas vähän miltä. Tää tuoksuu muuten aika hyvältä itse asiassa. Eikös ne venäjäläiset tee votkoa perunoista ja pottukiljuha on kanssa ihan juttu, niin miksipä ei pottukaljakin. Maistetaan, haju on ainakin ihan hyvä. Ei olisi muuten pitänyt tulla tänne parvekkeelle, ei täällä olekaan yhtään niin mukavan lämmin, mitä mä ajattelin. Talavi tulloo. Vautsi vau. Tämä on muuten oikeastaan ihan hyvää. Ei tämä mikään kauhean semmoinen voimakas makuelämys ole, mutta ihan semmoista hyvää peruslaageria. Mä olisin jotenkin oottanut, että tässä jollakin tavalla maistuisi se peruna, mutta ei tässä kyllä maistu, mutta ihan jees. 4/5, sanotaan näin. Joo, mä tajan nyt sisälle lähteä nautiskelemaan tästä mummon seurasta, koska tännehän ihan tosiaan oikeasti taitaa paleltua. Ja sitten minä lipasen tämän huiviin ja maistetaan sitä kohta sitä toista olutta. Minulla on siitäkin pieni taustatarina kerrottavaa. Se olisi hetullaan heitetty mummon perunainen laakeri. Ihan hauska juttu.
juttu ja tuota ihan hyvä kalja. Kannattaa testata, jos ette ole maistaneet. Juu, siirrytäänhän sitten seuraava aktiviteetin pariin. Tuota, kaavutko sinä? Et sinä kaavu, hyvä. Joo, minun kaverini Mikille terveisiä. On minulle monta kertaa suositellut sitä Lindmans Creek-nimistä kirsikkaolutta. Ja tuota, sitähän pitäisi saada niin kuin siis ihan peruskaupoistakin, mutta minä en ole sitä niin kuin esimerkiksi tuosta City Marketista vaan yksinkertaisesti löytänyt. Niin minähän sitten tuossa eilessä päivänä fiksuna tyttönä heräsi oikein aikaisen ja mä, että no vittu, minä menen viinakauppaan, että kai sitä nyt alkosta perhana tuommoisia erikoisoluita luulisi saavan. Ja no, minähän sinne huristeli ajaa ja sitten mä ihmettelin, että no mitenkä ei ole mukaan kukkaan niin kuin viinaostossa, että mitenkä tuo on tuo parkkipaikka tyhjä, niin sitten minä vasta tajusin, että no onkaan se tyhjä, kun se on perkele pyhää päivä sunnuntai, niin eipä sitten lähdetty Lindsmans kröksiä ostamaan, mutta tuota, minä sitten ajattelin tänään maanantaina, että otetaanpas vahinko takaisin, että minäpä menen nyt sinne viinakauppaan. Että tuota, nyt minä hain sitä Lindmans Creekia ja no minähän pyörin kuin puolukkapillureijassa sitten siellä kaljahyllyillä ja ei helvetti sitä ei tahan löytyä. Ja sitten siinä onneksi semmoinen ystävällinen Alkon myyjätär tuli minulta kysymään, että tarvitko apua. Ja mä, että no itse asiassa kyllä, että tämmöistä ja tämmöistä olisi vailla, mutta onko sitä teillä. Ja eihän niillä perkele tietenkään sitä ollut sitten sielläkään viinakaupassa. Niin se sitten se akka nainen suositteli minulle tämmöistä Delirium Red Strong Fruit Berhyghe. Että tämä on jotakin tämmöistä kirsikkameininkiä. Tää maksoi 5,50 tää pullo. Tää on 0,33, että aika saatanan kallis. 8 pinnasta ja tämä on siis belgialaista olutta. Ja tämän pitäisi olla tosiaan jotakin kirsikkatouhua, niin maistetaanpa nyt sitten tätä. Jätetään ne Lindmans Creekit johonkin toiseen kertaan. Joo, ihan hauska tämmönen olutmaistelu-tastingi. Tehän minähän on ollut niin kamalan siivosti nyt viime aikoina, että minähän en ole oikein edes kaljotellutkaan. Paitsi silloin striimissähän minä jonkun kaljan join, mutta eihän sitä nyt lasketa, kun se tapahtui striimissä. Enää ei muuta hirveästi ole niin näitä tämmöisiä pulloja, missä on tämä, no eihän tämä nyt foliota ole, mutta tämmöinen joku metallipaperi tässä ympärillä. Silloin kun minä olin pieni, niin tuntui, että näitä oli niin kuin paljon näkyy hyllyissä tämmöisiä ja sitten mä aina kattelin niitä lapsena, kun oli jotenkin niin hienon näköisiä tämmöisiä upeita, että noita minä sitten isona tyttönä ostan, mutta eihän niitä perkele ollut enää sitten mitään, sitten kun minä olin iso tyttö. Joo, tuossa hei, tämä vähän hyppelehtii ja poikkelehtii tämä minun puhe, mutta sitähän minun piti sanoa, että kiitoksia taas kaikki uudet tilaajat ja kiitoksia streamin katselijat, olette tuon Morsmaiku ottaneet oikein mukavasti vastaan, että kiitoksia vaan siitä, häntä tullaan varmasti sitten jatkossakin näkemään sekä striimeissä että videolla. Mua vähän arveluttaa tämä kaljahomma, koska tuota, mähän en tykkää niinku semmoista esanssikirsikasta. Ja tää nyt aika epäilyttävän pahasti kyllä semmoiselta haisee. Joku sanoi mulle silloin siitä Lindmans Creekistä, että se on niinku semmoinen, että siitä varmaan tykkää, että vaikka ei tykkäiskään niinku siitä kirsikkaesanssista, mutta tämähän nyt on sitten asia erikseen. Mutta no maistamallahan siitä tietysti viisaammaksi tulee, niin joo, se alkoakka sanoi, että tuo on niin kuin ihan mukavan makuinen, niin kyllä on erilaiset mukavat minulla ja hänellä, koska tämähän on aivan hirveän pahan makuista, että tämä maistuu vähän siltä, että olisit niinku pyöritellyt suussa semmoista tsupatsupsi kirsikka tikkukaramellia ja sitten ottanut alekokkia tai jotakin muuta vastaavaa tämmöistä luirukaljaa hörpyn päälle, että 0/5. Ihan hirveän pahaa. En suosittele kyllä kellekään, paitsi jos olet kirsikkaesanssin ystävä, niin sitten tuosta saattaisit ehkä pitää. Näin. Tämäpä oli nyt sitten tämmöinen tarina tämä tällä kerralla. Toivottavasti jaksoit katsoa videon ja laita yläpeukku, jos oli hyvä, ja alapeukku sitten, jos oli ihan paska. Mutta palataanhan taas sitten ensi viikolla jonkunnäköisen videon parissa, ja nythän minä sitten perjantaina saan niitä työvuoroja taas 3 viikkoa eteenpäin, niin katsotaan, että joko sitä sille välille saata sitä vuorokauden striimiä rykästyä pystyyn. Niin kiitoksia vaan kaikille, ja muistakaahan olla humalassa oikein kovasti, ja heippa hei!